the recommendations. Hei, käy, tulpaka. No niin. Okei. Tämmönen. Soitapas Paavolle tästä. Joo. Kantola päivä. Joo. Täällä on yksi kirja taas luettavaksi. No niin, selvä. Juu, hei. Hello. Terve. Täällä Strasbourgissa on ollut työn puolesta aika hiljainen viikko, niin että minulla on ollut aikaa hieman tutustua Jarmo Korhosen äskettäin julkaisemaan kirjaan. Sain sen tosin käsiini vasta maanantaina iltapäivällä, niin että kovin paljon aikaa ei ole ollut käytettävissä. Kun luin tätä teosta, niin minulle tulivat mieleen 80-luvun lopun asiat. Silloinhan minä Venäjän mullistusten lähestyessä halusin selvittää itselleni, mikä on Venäjän sielu. Akateemikko Jorihen Bricht oli kirjassaan Ajatus ja julistus sanonut, että Dostojevski ja Tolstoi ovat tärkeimmät Venäjän filosofit. Minä luin silloin lyhyessä ajassa ne Dostojevskin kirjat, jotka löysin Keminmaan kunnan kirjastosta. Kun luin tätä Jarmo Korhosen kirjaa, nämä kokemukset tulivat mieleen, sillä tämähän on valtava opus. Tässä on lähes 800 sivua, erittäin pikkutarkkaa selvitystä muutamista 80-luvun vuosista. Kirja on markkinoitu minun nimelläni ennakkomarkkinoinnissa ja kirjan julkistamisen yhteydessä esitettiin kirjaan liittyviä kannanottoja, jotka kuitenkaan eivät löydä tukea tästä kirjasta. Ne olivat markkinointikikka. En tiedä kuinka hyvää, koska en usko, että minun vastustamisellani enää niin suuria lukijamääriä saa. Sitten toinen havainto on se, että kirjan nimi on Väyrysen valtakunta. Ei tietenkään ollut mitään Väyrysen valtakuntaa, vaan 80-luku oli Mauno Koivisto ja Kalevi Sorsan valtakuntaa, jolloin minun johtamani keskusta joutui taistelemaan olemassaolostaan. Siitä taistelusta tämä kirja eräiltä osin kertoo, mutta eihän se kerro edes koko minun puheenjohtajakaudestani, vain 4 vuoden ajasta. Tämä kirja päättyy kummallisella tavalla vuoden 1988 presidentinvaaleihin, jossa kykenin voittamaan Harri Holkerin ja sain nostetuksi keskustan kannatuksen ensimmäistä kertaa sitten 60-luvun 20% tuntumaan. No, tämä kirja loppuu tällaiseen lauseeseen. Väyrysen valtakunta alkaa kuolla ja Ahon kuningaskunta nousee. Jatkuu. Kirjan kirjoittaminen on jäänyt näköjään pahasti kesken. Ja siitä siis puuttuu 80-luvun alku ja 80-luvun loppu. Vasta näiden presidentinvaalien jälkeen alkoi minun kultakauteni siinä mielessä, että keskusta nousi suurimmaksi puolueeksi ja meidän oppositiopolitiikkamme hyvin ratkaisevasti vaikutti 80-luvun lopun politiikkaan. Ehkä seuraavassa kirjassa sitten näistä kirjoitetaan. Kaiken kaikkiaan tulee sellainen vaikutelma, että tämä kirja on jäänyt kesken. Alkupuolta on jonkun verran editoitu, muokattu, mutta puolesta välistä lähtien siihen on koottu kuolettavan pitkiä selostuksia joistakin raha-asioista. En minä jaksanut niitä itsekään lukea. Kirja on hyvin epätasainen ja loppupuoli on täysin muokkaamatonta, silottelematonta tekstiä. Kiire näyttää tässä tulleen ongelmaksi. Minä suosittelen, että ne, jotka haluavat tietää 80-luvun politiikasta, lukisivat minun kirjani. Tässä Jarmon kirjassa ei ole mitään, joka olisi ristiriidassa sen kanssa, jota olen itse kirjoittanut. Minun kirjojani saa ostaa Pohjanrannan verkkokaupasta ja myös Elisan verkkokaupasta sähköisenä. Suosittelen, että hankitte näitä kirjoja ja luette. Ne ovat paljon helppolukuisempia kuin nämä
Jarmon kirja ja siellä kaikki olennainen on esitetty. Thank you.